Follow Farmerin neloskausi on alkanut. Tervetuloa seuraamaan Tammsaaren tilan toimintaa. Lähdetään hommiin. No niin, eli olen Tammeliinin Jaakko ja ollaan tässä Merimaskussa Tammsaaren tilalla. Ja meillä viljellään tässä monenlaisiakin kasveja, on puimurikasveja, vehnää, ohraa, kauraa, syysöljykasveja ynnä muita. Ja sitten vihannespuolella on varhaisperunaa, varhaisporkkanaa, sitten on sipulia myöskin sitten lisäksi. Tammeliinin suku on tälle tilalle tullut 1751, se lukee Tuuliviirissä. Ja mä olen 10. sukupolvi, ketä nyt tässä viljelee. Mä olen tilan ostanut isältä 2018. 2010 olen jo aloittanut pikkuhiljaa omin nimiin jotain pikkuvuokramaita viljelemään ja siitä sitten kasvanut niin, että 2018 on tehty sitten tilakauppa. Ja sitten perusmaatalouden lisäksi, kun ollaan nyt täällä saaressa ollaan tälläkin hetkellä, meidän tila on Otavan saaressa, niin 2004 mä olen täyttänyt 18, niin silloin olen perustanut oman toiminimen ja otettu veneitä talvisäilytykseen silloin maatilan vanhoihin rakennuksiin. Ja se on siitä pikkuhiljaa kasvanut, tehty vähän uusia rakennuksia sen saralle ja tällä hetkellä meillä on noin 100 venettä talvisin sitten säilytyksessä lämpimissä halleissa. Eli nyt ollaan meidän venehallissa. Kaikki ei valitettavasti ole minun veneitäni, vaikka se olisi ehkä toiveena, mutta ei ole ainutkaan. Mutta meillä on tosiaan noin 100 venettä vuositasolla talvisäilytyksessä lämpimissä halleissa. No mun viljelyfilosofia on varmaan kiteytyy siihen, että halutaan tuottaa ruokaa, eli saadaan mahdollisimman hyviä satoja. Et all in on varmaan se kaunis termi, mitä voidaan käyttää, mutta halutaan kovasti panostaa niihin peltoihin, niin lannoitteisiin, kasvinsuojeluaineisiin, mutta totta kai myös maan kasvukuntoon erilaisilla asioilla sitten, että saataisiin sitten niitä mahdollisimman hyviä satoja, mitä pystytään ottamaan. No, jos katsotaan viime vuosia taaksepäin, niin hyvin monenlaisia vuosia on sattunut. Kuivuus on meidän alueella varsinkin, niin se on iso juttu. Kastellaan tosi paljon erikoiskasveja, mutta myöskin sitten on ollut sateisia hetkiä, sateisia syksyjä. Et ehkä tiivistäisin sen niin, että täytyy olla valmis kaikkeen, että et voi ennustaa mitä tulee. Et jos tulee kuivaa, sitten kastellaan, jos tulee märkää, sitten tehdään asioita sen eteen. Et mennään siihen, katsotaan mitä tulee ja sitten sen mukaan toimitaan, eikä olla tehty valmiiksi suunnitelma, että näin mennään ja vaan adaptoidutaan siihen tilanteeseen, mitä tulee vastaan. Mutta eiköhän nyt on jo ihan riittävästi höpötelty, niin lähdetään katsomaan, mitä meillä tilalla tapahtuu. Mennään katsomaan pellolle. Hieno homma, Jaakko, kun lähdit tähän Follow Farmeriin, niin saadaan vähän perspektiiviä kotimaisesta kasvintuotannosta muustakin kuin perinteisestä viljapuolesta. Joo, ihan mielenkiintoinen olla mukana ja mielenkiintoinen nähdä, mitä tapahtuu ja mitä tulee seuraamaan. Sepä. Ja nyt ollaan ensimmäisenä tässä ruispellolla sitten. Mitäs tälle on tehtykään? No tälle ei sit muuta vielä tehty, kun syksyllä tietysti kylvetty ja keväällä nyt aikaisin lannotettu. Ja nyt sitten tällä hetkellä pohdinnassa, että ensimmäinen kasvinsuojelutoimenpide varmaan sit pitäisi aika pian tehdä, että kasvun sääde ja rikkatorjunta on sitten mielessä. Joo, se on varmasti hyvä hetki sinällään, että tosiaan luvassa on lämmin viikko ja ruis rupeaa ryöhähtämään, niin erinomainen ajoitus sinänsä. Ja jossain näkyy, että on saunakukkakin kehittynyt jo syksyllä siis sinällään, että Tuuler Heavy tai Biathlon 4D on hyvä ratkaisu esimerkiksi teho todella hyvin saunakukkaan isompaakin. Ja sitten tosiaan Medax Maxi on korrenkasvualussakin erinomainen ratkaisu sit siihen kasvun säätöön. Mutta poikkeuksellisen hyvin on talvehtinut nyt kaikkikin syyskasvit. Just. Syyskasvit, että on ollut sen puolesta otollinen talvi kyllä niille, että on sillä tavalla. Odotukset on positiiviset tällä hetkellä, että joka kevät ei päästä ihan näin kauniita kasvustoja katsomaan. Niin. Onneksi sattuisi nyt tähän Follow Farmer-kauteen sitten tämä kevät. Niin ja sulhan oli syysrapsiakin ilmeisesti. Joo, käydään sitäkin katsomassa, niin se on kanssa siellä hengissä elossa. Joo, tämähän on tosi tasainen tämä kasvusto ja silleen on erinomainen satopotentiaali varmasti, että periaatteessa jos ajattelee kasvinsuojelumielessä perusrikkatorjunnan lisäksi, niin yksi harkinnan-arvoinen asia olisi
periaatteessa tehdä kasvunsäätöä sivuvaikutuksena juvantuksella, kun tekee kuivanvänän torjunnan, niin sillä on vaikutusta myöskin siihen, että se lyhentää kasvia ja sitten haarottaa ja lisää satopotentiaalia sitä kautta. Okei. Et rikkatorjunta tähän on tehty syksyllä maavaikutteisena ja nyt se on onnistunut kyllä aika hyvin. Et en tiedä, että ajetaanko nyt sitten enää rikkatorjuntaa keväällä vai ei, että se täytyy sitten harkita, kun se hetki tulee, mutta on kyllä positiivinen. Joo, näyttää, että niin kuin sanoit, että putisan toppia käsitelty syksyllä, niin tosi puhdas kyllä sinänsä, että ei olla nähty yhtään saunakukkaakaan, mikä on pahin rikkasyy rapsilla. Joo. Et onnistunut siinä mielessä. Kyllä, huippusatoa odotellaan. Sepä. Eli nyt ollaan meidän ensimmäisen istutetun varhaisperunapellon laidalla. Tämä on istutettu maaliskuun 7. päivä, mikä on ihan historiallisen aikainen meidänkin tilallaan. Kevät oli tosi otollinen ja siitä on nyt sitten jo yli kuukausi aikaa, niin kurkataan nyt ihan mielenkiinnosta Harson alle, että onko se kuollut vai onko se hengissä vielä. Eli perunat on nyt mukavasti jo taimettunut. Alkaa olla jo suht isoa. Meillä on täällä vielä muovit ja tuplaharsotkin on päällä. Nyt kelit alkaa pikkuhiljaa lämpeämään, niin ruvetaan pikkuhiljaa peittoja sit poistelemaan yksi kerrallaan. Rikkatorjunta tietysti täytyy tehdä. Se on aina hiukan haasteellinen, kun ollaan niin tosi aikaisessa, että missä vaiheessa se sitten tehdään. Mutta joka tapauksessa ollaan ihan todella aikaisessa, että ei ole varmaan ikinä huhtikuun 14. päivä ollut näin isoa perunaa, että mielenkiinnolla odotetaan, mitä tästä vielä seuraa. Yöpakkaset on iso riski perunalle, nehän ei yöpakkasia juurikaan kestä. Niitä pystytään erilaisilla peitoilla tai sitten kastelulla sitten auttamaan, ettei se halla sitten näitä perunoita tästä söisi pois. Mutta jos kaikki menee nappiin, keli on ok, saadaan pysymään perunat hengissä, niin kyllä hyvinkin toukokuun puolella sitten vielä päästään näistä satoa korjaamaan. Että mielenkiinnolla odotetaan näin superaikaisena vuotena, että saadaanko pysymään hengissä vai ei, mutta taatusti ainakin kausi tulee olemaan monta kertaa vaarassa, että sen voin luvata näiden kanssa. Eli nyt ollaan yhdessä meidän siemenperunavarastossa. Suurin osa on jo pellossa, mutta meillä on tässä hiukan vielä valkoisia idätyslaatikoita jäljellä. Eli siemenperunat pistetään syksyllä näihin idätyslaatikoihin. Talven yli ne on sitten ihan rauhassa kylmässä. Keväällä ruvetaan sitten jossain vaiheessa antaa lämpöä ja valoa, niin sitten saadaan kasvamaan tämmöiset kauniit pienet tasaiset idut sitten näihin. Ja varhaisperunatuotannossa näin toimitaan, että saadaan sitä sitten hiukan aikaisemmin sieltä pellosta idätyksen avulla sitten tulemaan. Ja itse asiassa olen joskus Mustialla opiskeluvuosina opinnäytetyön tehnyt varhaisperunan idätyksestä, että ainakin teoria on hallinnassa, että käytäntö on sitten toinen, mutta ainakin näin voi sanoa. Tämmöisiä sitten halutaan peltoon pistää. Ja sitten meillä on jonkun verran on myös tommosissa metallihäkeissä tehdään sitten vähän sitä myöhemmän ajan idätystä. Se ei ole läheskään niin tehokas kuin tämä, mutta se on sellainen puoliväliversio sitten. Mutta sielläkin saadaan sitten valoa sinne paremmin ohjattua sinne perunoiden sisään, kun siellä on tommosia kanavia väleissä. Ja sitten meillä on perunoiden lisäksi varastossa myös sipulin istukkaita, eli ne mitä istutetaan sitten peltoon. Ja itse asiassa meillä on sipuli-istutus parhaillaan käynnissä tuossa laitilassa, niin eikös me jätetä istukkaat tähän ja lähdetä katsomaan istutusta. Ja niin kuin kaikissa isoissa yrityksissä, niin myös meillä, on se sitten nesteöljyjalostamo, ydinvoimala tai mikä vaan, niin totta tietysti täytyy olla oma paloasema, niin meillä on myös maatilalla täällä oma paloasema, että pystytään sitten hädän sattuessa nopeasti reagoimaan. Eli nyt ollaan saavuttu tänne Laitilaan, noin 60 kilometrin päähän meidän omasta maatilasta. Ja täällä tällä hetkellä sipulin istutus käynnissä tuossa meidän taustalla. Viljellään sipulia noin 90 hehtaarin pinta-alalla ja se tehdään yhdessä mun hyvän ystäväni Simula Juhon kanssa. Meillä on sipuliviljelyyn oma osakeyhtiö, semmoinen kuin JJ Vihannes Oy, mikä sitten tavallaan hoitaa sipulin viljelyyn liittyvät asiat. Meidän omat työntekijät, koneet, molempien maatilojen tekee ne työt ja JJ Vihannes ostaa istukkaat, apulannat, vuokraa peltoja ynnä muuta. Ja esimerkiksi nyt just se istutuskone sieltä saapuu
niin me viljellään sipulit istukkaista. Eli ne on tänne peltokone on piilottanut. Täältä löytyy istukkaat. Istukkaat me ostetaan Hollannista, eli tämähän on siemenestä Hollannissa viljelty sipuli, joka on sitten myyty meille istukkaana. Me pistetään se maahan, multaa päälle ja sitten syksyyn mennessä siitä kasvaa sitten iso sipuli, mikä me sitten korjataan pois. Noin 80% ihmisistä, kun näkee sipulin istutuskoneen, varsinkin vähän vanhemman saapumiserän henkilöt, niin ne kysyy, että miten se teidän istutuskone on niin viisas, että se saa sen istukkaan pystyyn laitettua sinne peltoon. Koska tosi moni on istuttanut sipuliistukkaita omalle puutarhaan ja ne aina pistetään pystyyn. Ja vastaus siihen on, että ei, se kone ei saa sitä pystyyn laitettua, mutta kun se pistetään vaakaan, niin luontoäiti on niin ihmeellinen, että se kuitenkin se sipulin kasvu, se ymmärtää, että mihin päin kuuluu lähteä. Eli ei, sipulia ei istuteta pystyyn, vaan se istutetaan, niin miten se sattuu sinne tipahtamaan. Mutta eiköhän tässä on nyt riittävästi kuvailtu ja höpötelty, niin ei muuta kuin kiitoksia jakson katsomisesta ja pistäkää Follow Farmer seurantaan kaikissa mahdollisissa medioissa, mitä löytyy. Mutta mun täytyy nyt ainakin jatkaa hommia, että saadaan hommat eteenpäin, niin ei muuta kuin nähdään seuraavassa jaksossa. Kiitos, moro!